Asiakasomistajana saat bonusta sähköstä. Imatran seudun sähkön S:n saat sinulle sopivana vaihtoehtona. Markkinahintoja seuraavana S-sähkösopimuksena tai S-pakettina kiinteällä kuukausihinnalla. Lue lisää ja tee sopimukset osoitteessa bonustasähköstä.fi. Jokipoja pelaa eteenpäin Larimaa, nyt on käännön paikka. Sitten Salmela ampuu ja ampuu pelin avausmaalin. Viivalta lähtee Santeri Salmelan tämän kauden kolmas maali. Ja tämä KK:sta lainalla oleva 19-vuotias alle 18-vuotiaiden maailmanmestari näyttää, että vielä on sitä tuttua Salmelaa tässä laukauksessa. TNT:tä tulee hieman siniviivalta ja Jokipojat siirtyy 0-1 vieras johtoon. Erinomainen levitys viivaan Salmelalle, joka ottaa katsekontaktin Santeri Lipiäisen ja katsoo, minne kiekon sijoittaa. Loistava Saku Kivisen tarjoilu ja peliluku, josta on Santeri Salmelan ilo naatiskella. Ja kuten sanottua, se on Santeri Salmelan tämän kauden kolmas maali. Jokipoikien Siironen. Hieman puhallellen tilanteen jälkeen Lantan takajättö Karjalaisen paikka ja 1-1. Henri Karjalainen laittaa ranteet lukkoon ja tasoittaa tämän pelin 1-1. 1:25 avauserää pelaamatta, joten aika nopeasti syntyy kotijoukkueen tasoitusmaali. Ja tämä mies joutuu antautumaan keskiviikkoillassa ensimmäistä kertaa. Henri Karjalaisen kauden 5. maali näkee päivänvalon 11. joulukuuta. Karjalainen, joka joukkueiden edellisessä kohtaamisessa onnistui 3 pistettä iskemään. Jokipojat on Karjalaiselle ollut mieluisa vastustaja. Jaakko Lantta lukee peliä todella hyvin. Hetken aikaa vähän tuosta takajätöstä näyttää siltä, että näinköhän Lantta tekee oikean ratkaisun, mutta siinä on täydellinen osoitus sille, miksi Lantta on kentällä ja miksi minä olen täällä selostamossa. Kuitenkin Ville Räsänen, Jokipojat kääntää keskialueen yli Tiala. Nyt on hyvän näköinen paikka, Tiala jakaa vielä toiselle puolelle ja yläpeltti soi. Teemu Siironen napauttaa kiekon yläkulmaan ja ottelun toisen erän alussa Jokipojat siirtyy jälleen tässä pelissä kuskin paikalle. Tällä kertaa numerot taululla 2-1. 47 sekuntia pelattuna toista erää ja maalin tekijänä 24-vuotias Jokipoikien sentteri Teemu Siironen, kauden 5. maali. Se syntyy nätistä syötöstä ja tästä voi niin sanotusti alkaa naatiskelemaan. Ja Siironen tekee tätä naatiskelua. Loistava tarjoulu ennen kaikkea vielä Saku Kiviseltä. Ja Kivinen on näihin molempiin Jokipoikien maaleihin tehnyt tänään loistavan esityön. Tekee myöskin tähän toiseen, jolla Jokipojat siirtyy välittömästi kenttäpelaaja Askiin. Kuudes kenttäpelaaja on juuri nyt kiekossa oleva Valtteri Lipiäinen. Pelaa Marnalle, Marna takaisin Lipiäiselle. Poikittain ja 2-2! Tykki laulaa ja ketterä tasoittaa siirrettyllä rangaistuksella tämän pelin 2-2. Se on todella kova Rasmus Hämäläisen piiska, joka ohittaa Kasperi Kotkaniemen toista kertaa tässä keskiviikkoillassa. Siirtyrangaistuksen aikana ketterä punnertaa pelin tasoihin. Lipiäinen passaa vielä Hämäläiselle, joka on tällä kaudella iskenyt paljon maaleja. Tämä on kauden 11 täysosuma 25-vuotiaalle ketterän raitin puolen laiturille. Joten siinä ei imatralaisjoukkueella kauan nokka tuhissut, kun tämä peli on jälleen tasan. Hieman pystyy pelaamaan kiekon lopulta keskialueen puolelle. Brykker. Nyt on Mäkitalolla paikka takajättö ja siellä on! 3-2 ja Arttu Rämä napauttaa kiekkoa yläpelttiin. Ketterä siirtyy ensimmäistä kertaa keskiviikkoillassa johtoon ja numerot taululla. 3-2, 14, 18. On ottelu päätöserää pelaamatta. Rope Mäkitalo pelaa takaa nousevalle Arttu Rämölle kunnia kujan ja kiekko on yläpellissä. Se on millin tarkka laukaus. Tässä näin Mäkitalo pudottaa taakse. Ja voitte nähdä, mitä pientä Jokipoikien kentällä olevat puolustajat ovat tuosta puolustuspelaamisesta. Rännia pitkin ylöspäin Henri Karjalainen. Nyt irtoaa Rasmus Hämäläinen ja kahdella yhtä vastaan ketterä. Hämäläinen ampuu! Ja ampuu pelin 4-2. 9:39, kolmatta erää kellossa. Ja Rasmus Hämäläinen napauttaa illan toisen maalin.
terävällä rannelaukauksella Kasperi Kotkaniemi joutuu sorkkimaan kiekkoa selän takaa ja Rasmus Hämäläinen siirtää ketterän kahden maalin johtoon. Hämäläinen hakee ratkaisun itse, koska syöttö sehän on osoitus henkilökohtaisen taidon puutteesta. Ja näin napauttaa Hämäläinen tämän illan toisen. Ja kuten sanottua, Hämäläinen on tällä kaudella iskenyt paljon maaleja. Niitä on nimittäin tämän illan jälkeen 12 kappaletta. Jokipoikien iskeä tulosta. Terjand. Lippu jokin tuuppii Terjandia laitaan. Tilanteesta ei ketterä rangaistusta. Tulee Räisänen pelaa! Ja pelaa kiekon maaliin! Jokipojat kaventaa peli 4-3. Viimeiset 8 minuuttia päätöserästä käynnissä. Kiekko on maali edustalla pelattavana ja Eero Räisänen teki tässä vaihdossa todella hyvää työtä ja päättää tämän vaihdon. Tämän illan ensimmäiseen osumaan Jokipojat tulee maalin päähän ja numeroihin 4-3-7-59 on päätöserää pelaamatta. Kiekko on pelattavana Santeri Lipiäisen maali edustalla. Tässä nähdään, kun Lipiäisen pää pyörii kuin helmi pöllö, kun katselee missä päin kiekko on oikein pelattavana. Ja loppujen lopuksi miesvartiointi unohtuu maalin edustalta ja Erno Räisänen napauttaa kauden kuuden. Pitää kiekko vielä hyökkäysalueella. Varttinen. Matias Varttinen, Joonas Larimaa. Tällä kaksikolla kiekko pyörii. Larimaa kantaa itse keskustaan. Nyt on paikka. Ja nyt on karjalaisella paikka laittaa kiekko eteenpäin. Ja meneekö kiekko tyhjään maaliin? Tolppa! Ja sitten on paikka, josta tulee maali. Ja josta tulee tälle ottelulle ratkaisu. 1.20 on kolmatta erää kellossa. Ja Rasmus Hämäläinen täydentää hattutempun. Ja laittaa kiekon tyhjään pyyriin. Ketterä kasvattaa johtoaan ja Rasmus Hämäläinen sinetöi tämän illan kolmannen maalin ja sinetöi myöskin kolme sarjapistettä imatralaisjoukkueelle. 2+0 on nyt 3+0. Rasmus Hämäläinen, joka kuten sanottua tällä kaudella on paljon iskenyt maaleja, jatkaa samaa rataa Sapkossa sekä Ketterässä mestisuransa aikana. Pelannut hyökkäjä ja kauden ensimmäinen hattutemppu. Siinä oli Jokipojilla kyllä. Kiekon hallinta.